Moi! Täällä Pinkkublog, eli voitaisiin kutsua tässä Pinkkublogissa tässä mun kanavassa vaan mua ihan vaan Pinkuks. Koska en mä tiedä, en mä jotenkin jaksa sanoa sitä. Ja tänään tulee kysymysvideo, että saatte kysyä mulle kysymyksiä, koska niin kuin siis osat ei varmaan tiedä musta vielä paljon mitään, kun mun ensimmäinen video oli aamurutiini, eikä mitään. Mä aloitan vloggaamaan ja yleensä kaikilla on sellainen, mutta mä en halunnut, koska mulla on 100 kanavaa. Okei, ei nyt ihan 100. Ja mä katon vaan koko ajan katon ulos. Joten mun pitäisi soittaa valmiiksi ennen 3, joten nyt mennään nopeasti kysymyksiin. Ensimmäinen kysymys on, kuinka vanha sinä olet? Mä oon 9V. Okei, jotkut voi olla silleen, oh my god, sä oot niin nuori, miksi sä aloitat? Mut nykyään, niin enää ei niin paljon tuu sitä huomiointia, että joku pikkunen aloittaa YouTubettamaan, koska täällä tubettajissa on ainakin 1000 pientä. On yksi 8-vuotias, joka on muakin parempi tuba, ja se oli tänä vuonna Tubekonissa, niin ei sillä ole nyt niin paljon väliä. Mutta siis seuraava kysymys on, mitä minä harrastan? Sori, mä käännyn näin päin. Mut siis mä harrastan telinavoimistelua. Joo, telinavoimistelu. Lähellä sydäntä muutenkin voimistelu. Ai mun kaula. Mut seuraava on siis kysymys. Mikä on mun lempiruoka? Kanakastike ja makaroni. Pienemmät. Mut sitten seuraava kysymys on, eli siis 4. kysymys on, mistä mut löytää sosiaalisista medioista, tai mikä mun sosiaalisista medioista? Mä en muista kaikki. Mut Revestä löytää Pinkku. Oisko? Sitten Instagramista, mä en muista oliko Ines.matomäki. Ja mä vahjan sen kyllä ihan just varmaan. Ja Snapchat on Pinkku ja mun salasana oli, mä en muista. Tai millä mut löytää siihen. Kauan kaikki mä en muista. Oisko ollut joku Ines.mato? Mäkin joku tommonen. En tiedä. Ja joo, tämmöiset oli mun, paitsi että mulla on kyllä Dubmas musiikaalista. Ja mulla on musikaali. Mun nimi on Ines. Paitsi että mä haluan vaihtaa sen kohta, koska se ei oo kiva. Okei. Niin voitte mennä katsoa siellä mun musikaalia. Ja tosiaan tää video taisi nyt olla tässä. Ja moikka! Ja saa kysyä enemmän kysymyksiäkin, jos haluatte minun vastailemaan näihin. Moikka!